mielestä oikeastaan itku on siinä, että työnteko ei tunnu työnteolta. Et ei mulla oikein koskaan ole sanonut olo, että aina siinä vaiheessa, kun työnteko on alkanut tuntumaan työltä, niin mä oon lopettanut, että ruvennut tekemään jotain muuta. Walkbase on ensimmäinen keikka, missä mä oon jaksanut yli pidempään kuin vuoden tehdä jotain ja se ei ole tuntunut työltä ja löytynyt riittävästi uutta innostavaa ja jaksaa painaa. Mitä me nykyään tehdään puhtaasti, ollaan viimeiset pari vuotta tehty, niin retail-analytiikkaa, joka tarkoittaa, että me pystytään analysoimaan sisätilapaikannuksia, voi olla ihmisten liikkeitä retail-ympäristössä, lentokentillä ja paikoissa, joissa on paljon massoja liikkuu. Esimerkiksi Helsinki-Vantaan lentokenttä Suomessa on hyvä esimerkki meidän asiakkaista ja mä oon aina vaan halunnut tehdä juttuja, jotka tuntuu hyvältä. Mä oon aika monimuotoinen työhistoria siitä lähtien, että mun niinku alkuperäiset paperit on kokin paperit, missä mä oon niinku uraan lähtenyt liikenteeseen ja siitä mä oon sitten jollain tavalla vyörittänyt itseni teknologiayrittäjäksi. Ehdottomasti se tiimi, kenen kanssa mä teen töitä ja se jengi, kenen kanssa saa tehdä tätä. Et tuntuu, että on etuoikeutettu, että saa olla niin fiksuja ihmistä ympäröimänä ja tehdä asioita, mitkä niinku vaikuttaa muiden ihmisten elämään. Et pystytään niinku tekemään juttuja, joilla on meidän mielestä merkitystä. Me voidaan asentaa liikkeeseen meidän omia pieniä sensoreita, jotka mittaavat niinku kännyköistä lähteviä wifi-signaaleja. Ja sitten niiden perusteella me voidaan paikantaa niinku se kännykkä siinä kaupan sisällä. Käytännössä me tarvitaan näitä per alue. Et se on niinku, nämä niinku lähettää mainoksia tai kontenttia puhelimeen. Joo. Eli tämä tarvitaan vaikka TV-osastolla yksi ja sä tulet lähellä tätä ja saat viestiä TV-tarjouksessa, mitä sä oot kattonut web-sivuilla -20%. Sitten meillä on toisia sensoreja, millä mitataan liikkeitä, niin niitä tarvitaan muutamia per huone eri kulmiin. Kun kuullaan tämmöisestä järjestelmästä, että se seuraa ihmisiä, niin aina tulee se niin kuin, että mieleen, että joku seuraa minua. Että me ollaan myös niin kuin kuluttajia, että ei mekään haluta, niin kuin, että joku varastaa meiltä dataa, jos me ei olla annettu siihen lupaa. Niin me ollaan niin kuin koko ajan pitänyt sitä mielessä, kun tämä teknologia on rakennettu. Kyllä mun unelma on niin sanotusti katsoa loppuun asti, mitä ikinä markkina tai omat rahkeet sitten, mihin se riittääkään. Isoisä aina sanoi, että jos menee huonosti, pidä huoli, että itse sulle pajan ovet. Ja teet se omilla aiheilla loppuun asti. Olen Björn Sjölund, Walkbasein CTO, ja halusin lähteä tämän homman mukaan sen takia, että mä halusin olla mukana luomassa jotain semmoista, mitä ei vielä ollut olemassa. Kyllä mä veikkaan, että 10-20 vuoden päästä mä oon vieläkin yrittäjä, mutta todennäköisesti on jo toinen tai kolmas yritys menossa. Et siinä vaiheessa, jos saadaan Walkbase siihen vaiheessa, että se vakiintuu ja tasantuu ja menee omalla painolla ja on niin kuin vakavarainen yhtiö menee eteenpäin, niin mä veikkaan, että siinä vaiheessa tulee mulle se vaihe, että nyt pitää keksiä uutta. Et tästä tuli vähän paksua. Et niin kauan kuin epävarmuuksia pitää koko ajan keksiä jotain uutta, niin silloin mä oon parhaimmillani ja viihdyn siinä työssä. Mä oon Tuomas Vuoti ja mä perustin Walkbasein, koska mä oon aina halunnut tehdä töitä itselleni omilla ehdoillaan.